mutta mikä se loppuvuosikymmen? 90-luvun alussa juhlittiin uutta isompaa toimipistettä ja syntymäpäiviä, mutta mikä se loppuvuosikymmen sekä 2000-luku? Edelläkävijöiden matka jatkui tutulla teemalla, nimittäin koulutuksella ja opetuksella, mutta uudessa formaatissa, videoin. 90-luvulla ajankohtainen asia korjauksiin liittyen oli muovin korjaus. Ajoneuvojen osat alkoivat päivittyä metallista muoviin, ja sen korjaukseen eivät enää kaikki samat konstit toimineet. Tutkimus- ja koulutuskorjaamon tuottamat korjausohjeet sisälsivät arvokasta tietoa siitä, miten muovia korjataan oikeaoppisesti. 2000-luvun alussa toiminta sai uuden ulottuvuuden, kun AVK aloitti logistiset toiminnot. Vuonna 2004 asiakkaiden ostamille ajoneuvoille alettiin myymään kuljetuksia ympäri Suomen. Näin vaurioajoneuvojen ostaminen oli entistä helpompaa myös yksityishenkilöille. Edelläkävijöiden matka on siis jo edennyt tälle vuosituhannelle. Osaatko arvata, mitä 2010-luku pitää sisällään?